koko Suomen kokoinen katsomo. Määrä on laatua itsessään, näin sanoi joskus joku vanha viisas, ja 2/3 on ottanut siitä vaarin. Nimittäin ilmestymme laitteisiin lähellä sinua 6 kertaa viikon aikana, niin tälläkin viikolla. Normaalisti ollaan Arton kanssa täällä 2, mutta tänään meillä on vieras. Tänään puhutaan OnlyFansista, asiaa, mikä kiinnostaa. Monia hankitaan Susannalle 2 uutta tilaajaa. Susanna Penttilä, tervetuloa. Kiitos. Tuota, puhutaan ihan ensin näistä tärkeimmistä seikoista, eli rahasta. Siis sä kuulut 0,1% parhaiten OnlyFansin alustalla menestyvistä ihmisistä, eli jos mä nyt oikein lasken, niin promille, eli 1/1000, mitä ihmettää? Jos ollaan ihan tarkkoja, se on nyt 0,14, mutta on se kumminkin tosi hyvä. Mä itsekin ihmeissäni, se on ollut keväästä asti siellä, se oli heinäkuussa 0,2, kun seuraajat oli vähän lomalla ja mäkin olin lomalla, mutta ei se 0,2 paha. Sä lähetit mulle etukäteen muutaman kuvan sun tilinauhasta. Joo. Ja jos mä nyt ymmärsin sitä oikein, niin yli $400,000 on sun ansio tämän ensimmäisen 8 kuukauden aikana, mitä sä oot tehnyt siellä. Joo, totta kai sitten OnlyFans ottaa siitä 20% vielä siitä summasta. Ja sitten mulla on osakeyhtiö, varainhoitoyritys, perusti mulle osakeyhtiön, vaikka mulla on jo toinen osakeyhtiö, mun vaateliike, niin varainhoitoyhtiö perusti mulle uuden, ja ne on ne niin kuin rahat siellä. Ja sitten vielä näissä niin kuin verotiedoissa, kun nythän tulee vielä verotiedot, niin ei näy mun OnlyFans-tulot, että ne näkyy sitten vasta seuraavissa. Eli mä maksan tosi paljon veroja, mutta osakeyhtiön alta. Joo, no, ne on verifioitu, nyt on nähty. Tilinauha. Ja täytyy sanoa, että 20%, niin sehän on parempi diili kuin esimerkiksi mikä meillä on tämän YouTuben kanssa. Että sehän on hyvä. Niin, mutta mitäs kaikkea tuhmaa sä nyt siellä teet? No ehkä se kannattaa mennä vähän katsoa, mitä tuhmaa. Mutta mä teen vähän niin kuin semmoista, mistä mä itse tykkään. Eli kun mä avasin sen, niin mä avasin sen vähän silleen, että no mä laitan niin kuin mun ystävä laitoin sinne 2 bikinikuvaa. Kiitos Ellalle, joka avasi mun OnlyFansin, ja kiitos Marika Fingeruselle, että puhui mua 2 vuotta ympäri, että avaa se. Niin sitten mä laitin 2 bikinikuvaa, ja sitten se on lähtenyt siitä vähän niin kuin, lähtenyt sitten paljon tuhmeammaksi, koska sitten se on vaan, että kun sinne menee, niin sitten se alkaa tekemään enempiä ja huomaa, että heitä onkin kivaa ja seuraajat on kivoja, ja sitten se löytyy semmoinen. Se pitää tehdä silleen kumminkin, että se on niin kuin kivaa. Ja mä en tee mitään semmoista, että miehet pääsee mun niska päälle, että ne valovat, että hei, tässä ota 5 niin kuin euroa, että sitä ja tätä. Että ei mä mitään semmoista. Mä teen just silleen, että mä tuotan sinne sisältöä, ja sitten asiakkaat tai seuraajat tykkää, jos tykkää. Ja ainakin näyttää siitä, että ne on tykännyt. Sulla on seuraajia siellä aika hyvin, oliko 2,500 suunnilleen, jotka maksaa sulle kuukausimaksua. Sitten sen lisäksi sulla on, mitä lehdestä on lukenut, niin siinä sitten vähän niin kuin ylimääräisiä palveluita. Yksi on tällainen, missä pystyy lähettämään sulle kuvan omasta kauneudestaan, ja sen jälkeen sä kerrot, mitä mieltä sä oot siitä. Joo. Ja nämä on ilmeisesti sellaisia kuvia, mitä jotkut miehet lähettää ihan pyytämättäkin, mutta sä oot tehnyt siitä bisneksen. No sitten mä muinoin kauheasti mun Instagramiin, koska mä tykkään myöskin sinne vähän tehdä semmoista, oon tehnyt vähän sellaisia rohkeampia kuvia, koska mä kumminkin tykkään tehdä niitä. Sitten mä ajattelin, että tämähän on ihan loistavaa nyt tämä, kun mä otan ne OnlyFansi, että sinne voi laittaa sitten siitä rakkaasta asiasta sitten, on se sitten minkä kokoinen vaan, niin voi laittaa sen kuvan. Ja niin mä alan olla aika pro, että mä oon aika monet jo, aika hyvin jo menee pituudet, ja jo melkein ikäpituus, ja kaikki melkein jo pystyn jo melkein pelkän kuvan perusteella. Meneekö tämä silleen, että sä kehut joka kerta, sanoit, että onpa tosi kiva, ei, 10 euroa, kiitos. Ei. Se on mulla on tietty summa sille, ja mä olen superrehellinen. Mä aina sanonkin sinne, että hei, että onko sulla uskallatko laittaa kuvaan, mutta kyllä moni uskaltaa laittaa, mä oon tosi rehellinen. Mutta en mä sit tuhmia puhu sille, että mä vaan kerron rehellisesti mielipiteen. Ja sitten miehet aina luulee, että se pitää olla vain joku semmoinen vähän kalamiehen juttu, että se pitää olla tämmöinen. Ei se ole se idea. Okei. Suositteletko, että siihen pitäisi laittaa sitten joku tikkuaski kylkeen, että sen pystyy päättelemään, että minkä kokoista se on? Kyllä mä pystyn heti, ei tarvitse laittaa. Sulla on harjaantunut silmä. Se on harjaantunut, kyllä joo. Mutta sitten mä ajattelin, että kun sä menee laittaa IG-hän, ja mä en tykkää, että IG-hän laitetaan mitään niin se kuvia, niin se mä ajattelin, että tämä on ihan loistavaa, tämä OnlyFans, että sinne voi lähettää niitä. Ja nyt se on toiminut hyvin. Ja mä tykkään tehdä, mun se on hauska. Niitä ei pidä tehdä, jos ällöttää. Mua ei ällöttää. Mun mielestä ihan niin kuin, joo. Tässä jos puhutaan motivaatiosta, mä tykkään omasta työstäni.
mutta sitten välillä on sellainen, että vitsi, että taas pitää jauhamaan jotain paskaa Sanna Marinista, että voisiko olla vaan lomalla. Mites tuossa sun hommassa, haluttaako aina tehdä hommia? Mä sanoin ihan rehellisesti, mun ehkä seurakin huomaa, mä en jaksa hirveästi chattailla siellä ja mä en käytä chattia, kun mä oon itse siellä, siellä on vaan minä olen siellä niin kuin mun sivuilla, koska siellä voi jotkut julkiset ihmisetkin tulla omalla nimellä ja mä oon sille, että mä en voi antaa tätä sivua kellekään käyttöön, eli teen itse vastaan niihin, mutta sitä chattia mä en enää jaksaa. Että se on niin kuin, että mä tykkään tehdä niitä videoita ja mä lähetän niitä videoita siellä, että tota noin, niin että joo, mulla on se, mutta ja sitten mä tein niinku kuvaan, mä en kuvaa hirveän usein, aika harvoinkin. Et mä teen sitä silleen, kun mä niinku tykkään, koska mulla on kumminkin se mun päätyä, mun vaateliike, niin mun ei tarvitse silleen olla siellä. Et se pitää pysyä kumminkin silleen kivana, niin sitten ne mun seuraakin huomaa, että on kivaa. Mutta ei ole tullut, että ei se, kun mulla on mun päätyäkin. Ehkä tämäkin on vähän nyt mun päätyä myös. Niin, summien perusteella vaikuttaa siltä, että se lienee, että sä oot ottanut sen aika tosissaan. No mitäs nyt sitten sä teet niitä? Mä oon ymmärtänyt, että siellä on eriarvoista sisältöä, eli sä voit tehdä myös tällaisia tosi eksklusiivisia asioita siellä, jotka maksaa sitten paljon enemmän kuin tämä kuukausimaksu. Joo, tai joo. Onko se semmoisia, missä sä et ole ihan yksin enää? Niin, ainakin mä niin markkinoin niitä sille, että mä en ole ihan yksinkään siellä. Tytöistä en tykkää, sanon ihan rehellisesti, vink, ja tota noin, ja mä tykkään silleen, että ei tarvitse tehdä yksin sitä, että sitä voi tehdä silleen kaksin, niin se on ehkä kivempaa. Jotenkin se on mulle mielekkäämpään. Niin onhan semmoinenkin, jos mä oon vaikka mun vaateliikkeessäkin töissä, niin se on kivempi tehdä siellä porukalla töitä, no, niin samalla lailla toikin, että silleen, että mä en ole yksin tuolla. Mä melkein saan kiinni tosta. No sanotaan näin, että Saarikki, puhuit student boysta ja army boysta. Ja hot boysta, niin. Saaks nää kanssa jotain rahaa sit sulta vai onko ne niinku mukana hengessä silleen ihan vaan aatteen palosta? Mä en enempää tätä, tai ehkä tää piippii, mä en ehkä enempää, niinku, mutta joo. Mut kyllä me ollaan niinku ihan niinku yhteistyössä tehdään. Niin kuin mä sanoin, kun mulla olisi mulla vaateliikkeessä työntekijöitä, niin ei kuin tässä samalla linjalla mennä. Joo. Tämähän on tietenkin lähettänyt sitten suurta järkytystä joissakin ihmisissä. Odotaisi katsoa ruudulta, toi Sanna Ukkola, toimittaja, twiittasi, että näin juuri video, jossa Susanna Penttilä harrastaa pornoa kameran edessä. Sä saat varmaan aika paljon myös näitä kommentteja. Niin, mikä on porno? Että mähän tykkään esitellä mut issei paljon, niin sehän on myös porno, että se on niinku. Niin, että sehän on, mikä on porno. Että jos nyt menee siellä 7 € kuukausimaksulla sinne, niin tässä onko se $9, niin sitten jos kumminkin ne mun, siellä mun tissit myy eniten, eli se oli se toukokuu, ei kun huhtikuu, sitten kun mä esittelin eka kerran mun tisseillä, niin mun toukokuu, ei kun oli se toukohuhtikuu, se saa yhden kuukauden saadoin $70,000 pelkillä mun tissivideoilla, niin onhan se pornoa. Sehän on pornoa. Playboy on pornoa. Ja se, että onhan mun niin kuin kuvat silloin, kun oli Playboy, eikä mä ollut 6. Playboyssa, niin nehän kuvat oli koko aika tuolla netissä. Et jos mun nimen googlas, niin siellähän mä olin, mitkä sä nyt voisi sanoa, niin kuin kirkkovene ja kaikki näkyy. Niin se ei ollut hirveä kiva, jos googlattaa, että mun nimi näkyy. Ja kun mun nimen alla näkyy, niin kuin, nehän on pornokuvia, jos kaikki näkyy, että all naked. Niin. Kauniita taidekuvia. Mutta niin, tuliko sulle yllätyksenä, että osa ihmiset suhtautuu kielteisesti ja näkee tämän jotenkin pöyristyttävänä? Että no mä olin aillaan miimessuilla. Meillä oli paras paikka siellä, paljon naisia. Me tehtiin ennätysmyynti, kiitos aillaan miimessut ja niin kuin ja näin, niin siellä ei tullut ainakaan yhtään mitään niin kuin negatiivista kommenttia. Ja sitten mulla on silleen, totta kai, jos mulla on IG ja näin, niin muutenkin, jos mua niin kuin ärsyttää joku, että siellä joku laittaa viesti, joka ei tykkää musta, niin mä otan eston. Koska silloin se on kivempi hänellekin, että hän ei näe niitä kuvia, että hän ei pahota mieltä, enkä mä pahota mieltä. Niin, että se on mun mielestä esto on hyvä. Ja muutenkin, jos joku mies vaikka ahdistelee mua IG:ssä tai jopa OnlyFansissa tai on semmoinen epäasiallinen, niin mä laitan eston. Niin silloin kummallekin tulee sellainen parempi fiilis, niin kuin, että et mä en ärsytä ketään ja sitten myös sit hän ei asuta, että tee mulle pahaa mieltä niillä kommenteilla. Mun mielestä se on ihan hyvä, niin kuin, että se, että ei mulla, mun mielestä kumminkin seksuaalisuus, seksi ja vaikka jos on vähän isommat tissit tai näin, niin eihän se niin kuin ole pahaa kellekään. Että eihän mä tee pahaa tässä kellekään. Niin. Sanna Ukkolan mielestä tämä nyt ei kuitenkaan ole jotenkin kosher. Onko jotain terveisiä Sannalle? Ei pidä katsoa, jos ei tykkää. Niin. Okay. Mä pahoitan, jos Sanna on pahoittanut mielensä, että ei pidä katsoa. En mäkään katso asioita, mistä mä en tykkää.
Mutta tässä on vähän se keskustelu, että onko se voimaannuttavaa ja feminististä tämä OnlyFans-homma, vai onko se sitten jotain just päinvastaista. Ja tuntuu, että ne menee vähän niin kuin ristiin ja rastiin, että jotkut ihmiset, jotka sanoo olevansa feministejä, niin sitten ne tuomitsee. Mä tiedän, Miten sä niin kuin hahmotat sen itse? Tiedätkö, kun sä tapaat jonkun ihmisen jo etukäteen, että toi ei muuten tykkää musta, kun mä teen OnlyFansia? Niin, on kyllä niin kuin silleen, että... itse asiassa mä täytyy olla tosi rehellinen, että tullut tosi vähän, ehkä aika harva uskaltaa sitten sanoa tälle kasvotusten. Mä sanon enempikin silleen, että tuntuu positiivista. joo. Ja se kun mä tykkään tehdä, musta ehkä huokuu se, mä tykkään tehdä OnlyFans ja mä oon iloinen ja semmoinen jotenkin niin kuin, mun mielestä mä elän tällä hetkellä mun elämäni parhaimpia hetkiä. Mä oon aikuinen nainen, 50 ja silleen mä uskallan tehdä tällaista. Niin mun mielestä on niin kuin, en mä tiedä, mua ainakin silleen niin kuin, niin kuin tosi silleen onnellinen, niin mun mielestä se huokuu mun mielestä jotenkin. Ja silleen tekee, ja just se tekee sen, mistä tykkää. Ja mun mielestä, kun mä oon mennyt Playboy-lehteekin, niin mä oon jotenkin vähän saanut kikseä sitä, kun mä saan vähän niin kuin vilautella. Ehkä no, se on vaan mun tämmönen. Vähän semmoista eksipitomasti. Niin. Mä olisin mies, niin mä olisin varmaan just, joka lähettää sitten dick-pikkejä. Okei, sitten ollaan kutsumusammatissa kyllä. Sitten ei vissiin saa rahaa jostain syystä. Joo, toisinpäin se ei ainakaan tällaista bisnestä kuin mitä tuossa tilinauhaa näyttelit. Mutta se, mitä mä voisin kuvitella, että mitä tässä helposti vaan käy, on silleen, että nyt jos sulla on digitaalinen suhde miehiin, jotka antaa sulle fyrkkaa, niin ootko sä huomannut, että sit sun niinku omassa elämässä, että jos sä tapaat jonkun kivan kundin, niin sä rupeat miettimään, niinku, että hetkinen, että toihan on ihan kiva jätkä ja muuta, mutta niinku, tuoltahan voisi saada kuitenkin 150 vaikka privavideosta, jos sille lähettäisiin. Ei, mähän en lähetä privavideot ollenkaan. Että mullahan on toi OnlyFans, siis se, mä en lähetä privaa, en tee live, en tapaa faneja. Ja mä koko ajan siellä sivulla sanon, että ei. Mun ei tarvitse, kun mä oon kumminkin semmoinen taloudellisesti riippumaton, on ollut vähän niin kuin aina, niin kuin silleen miehistä. Niin mun ei tarvitse sitä, että mä oon vähän tässä niin kuin oma bossini. Että mun mielestä kiva, että mä oon vähän niin kuin miesten päällä. Ja mullahan nyt mun kanavahan on nyt, mä en tiedä vaikka mä tässä sanon, mutta onko se ruma sana, niin kuin, mutta vähän niin kuin milfikanava. Eli siellä on paljon mun seuraajat, on suuri osa, kaikki on suomalaisia miehiä, 20-35-vuotiaita. Tosi vähän mun ikäisiä enää. Että et kyllä mä, niin kuin, mä luen, mä oon niitä poikia niin kuin enempi niskapäällä, ne ei ole mun niskapäällä. Että on kumminkin silleen, niin kuin, se on kumminkin aika nättiä, mitä ne kirjoittaa siellä tälle, että se ei ole niin kuin, ja se kun mä oon tämän ikäinen, että mä koen, että se on aika niin kuin helppo ollut mulle, että ja kun mun IG on jo myöskin ollut vähän semmoinen aika vähän seksikämpi, niin sit kun sinne on tullut, niin mun mielestä melkein sinne tulee ällöttävämpiä viestejä kuin OnlyFansia, joo. Lähinnä mä haen sitä ajatusta, että kun sä kaupallistat seksiä, niin että säteileekö se mitenkään sun niin kuin normaali elämään vai pystytkö se tekemään niille Ei säteile, koska jotenkin jo, kun mä oon tehnyt Playboytakin jo, kun mä oon kuudessa lehdessä ollut ja näin, niin ei se, kun mä oon sitäkin jo, ja sitten kun mä oon, niin ei se sille, mä saan sen niin hyvin, niin kuin, ja se, kun mä oon kumminkin vähän kauppias luonteeltaan, kun mulla on vaateliike ja mä olin siellä ailla miimiessakin kauppa kävi näin, niin mä oon niin kuin sellainen, kun vähän nautin vähän siitä siellä, kun kauppa käy, mä oon ottanut tämän aika paljon myöskin sille vähän bisneksenä, että just kun mä avasin tämän, niin mulla oli heti vaan rahoitofirma, kaikki heti mietittiin tarkkaan, mitä tehdä, että myöskin niin kuin mä näen tässä bisneksenä, mua kiinnostaa tämä myöskin bisneksenä, mitä kaikkea tähän voi muuta kehittää, ilman, että mä oon niitä sisällötuottaja. Mitäs, kun sä oot aika nopeasti kuitenkin luisunut niistä tissikuvista syvemmälle tähän maailmaan, niin onko sitten joku sellainen raja, että tätä sä et aio ylittää? Joo, on. Ei, se on just se, että mä en tee privee, en live, mulle saa videopuheluita, en tapaa. Se on mulle aivan ehdotonen, siihen mä en kykene. Et mä olen vaan siellä OnlyFansissa ja nautitaan mun videoista. Mutta se pitää sanoa, että kun katselin jonkun haastattelun susta silloin, kun sä aloitit tämän, niin silloin sä... Teit siihen aika niin kuin tarkkaa rajaa, että en tee pornoa, että nämä nyt on vain tällaisia kuvia. Niin. Ja sitten meillä on sen jälkeen ollut Army Boy ja Student Boy ja muuta. Niin, lähinnä, että voiko tämä kuitenkin sitten pikkuhiljaa luusu? Ei se tästäkään. Ja sitten sekin täytyy myös muistaa, sit kun menee tuonne mun sivustolle, niin sillä just siellä kuukausimaksulla, niin sillä nyt vähän sille näkee vähän niin kuin enempikin, mutta ei kumminkaan nyt, että moni voi sitten olla vähän silleen, että missä se porno on, niin kun, että se on kumminkin niin siellä sitten
Niin. Et, joo. Joo. Että ei se, että ei, en mä kyllä, ei, et, ja niin kuin mä sanoin, että mä en pystyisi, niin kuin, mä oon tosi, tosi tarkka, että ei pysty tapailemaan kyllä, että ei. Ja mä oon siitä tosi tiukkana ollut. On tullut ihan isoin summa ollut 10 000, ollut 5 000, vaikka mä oon sille, että ei, että mulla on ihan mun oma elämä, mun yksityinen elämä sitten. Minkä sellainen ihminen laittaa 10 000? Mä en voi sanoa. Jos ei puhuta varsinaisesti tunnusmerkeistä tai laiteta nimeä pöytään, mutta minkälainen ihminen, onko yleensä, sanoisit sä, että hän on naimisissa mä vai ei, sinkkuna? Mä vai? En, tai itse asiassa tiedäkin, mutta ei sitten. Voisi olla aika lööpikamaa, jos sanoisin. Okei. Hei, kysytään näin päin. Se, mikä tästä tietysti kiinnostaa, jo pelkästään niin kuin Instagram-kaunottaret, saa käsittämättömän määrän miehiltä yhteydenottoja, joista osa on ihan varmaan niin kuin potentiaalisesti sellaisia. Niin onko sulle tullut tämän tyyppisiä juttuja, että joku Katarin prinssi lähettää sulle, että hei, laita lentoliput, että tuu tänne jahdille. Niin pidetään hauskaa. Ei, ehkä mä oon jo vähän liian vanha siihen. Ehkä, ehkä ne laittaa niille nuorille tytöille. Ehkä ne ajattelee, että toi on jo vähän liian vanha täti laittaa tolle. Okei, mutta sä sanoit äsken, että 10 000 tarjottiin ja siitä tuli skandaali, jos sä sanoisit nimen. Niin kuin hän itse asiassa sanoo nimiä. niin, joo, siis, että ei vaan tarjottu, vaan siis maksettiin jopa. Ei kun tarjottiin, niin kuin ei tietenkään. Mulla niin kuin, on tullut tarjouksia tälleen, mutta mä oon sieltä, ei ihan turha niin kuin yrittää. Että, mä kumminkin teen tätä silleen, että mä saan itse vähän kiksei tästä ja mä tykkään tehdä. Ja, ja se, että ei. Mä teen, siis oikeasti mä teen tätä sisältöä silleen, että niin kuin mä sanoin, mä olisin mies, niin mä olisin varmaan just lähettäisi dick pickejä. Joo. Ja sori, että jankaan. Mutta miksi on sitten niin iso raja siinä, että suostut sä tapaa? Että jos sanoit, no, että sulla on kauppiaan sielu. Mä oon superkranttu, että jos käy katsoa yhdenkin videon sieltä kalliin maksullisen, ne tajuu. Okei, eli sä tajuu sit kyllä, että sit se vaatii niinku. joo, mä oon superkranttu, joo. Eli nämä palautteet, mitä sä annat miehille niistä kuvista, mitä he lähettelee itsestään, niin niissäkin sitten ilmeisesti tämä sun kranttuus tulee ilmi, niinkö? Kyllä se tulee vähän se, kyllä se tulee vähän se, mutta sitten kyllä mä sanoin silleen, että jos nyt jo käy vähän mietityttää, niin ehkä kannattaa sitten uskaltaa ostaa sen vähän kalliimpi video, niin ehkä ymmärtää. Miten sun sanoiko milfin, kun mainitsit? Miten mä sanoin, että mä oon hyvin tällainen esteetikko ja tykkään kauniista asioista. Joo, mä voisin kuvan, joo. Kaunista ja ihana. Onko tässä MILF-hommassa OnlyFansissa, onko siinä sun mielestä mitään yläikärajaa vai onko se ikä vaan numero? Ai mitä yläikärajaa MILF-jutussa? Niin, tuleeko jossain kohtaa eläkeen? Mun mielestä mä oon jo vähän. Kun mä avasin tämän, niin mä ajattelin tänne, että hei mä oon 50, että ihan kukaan itselleen, että mä saan tonni kaksi niinku. Niin mä oon silleen, että mä menin 2 päivää, niin mä katsoin silleen, että bikinikuvilla täällä on tullut 2 päivässä 10 000, mä olin silleen, että vähän mitä. Ja sitten se vaan niin kuin lähti tälleen, että mä vielä ajattelin näin, että hei, että se on varmaan kestää kuukauden, että mä saisin 100 000, niin kuin mä sain 2 kuukaudessa 100 000, mä olin vaan, että se varmaan niin kuin, että se oli tässä. Alkuhuumaa. Että sitten se vaan niin kuin menee, mutta ei, se vaan jatkuu, että en mä tiedä, koska tähän tulee sitten niin kuin, että mä oon ihan oikeasti rehellinen, että mä oon itse ihmeissäni, että miten tämän ikäinen nainen pärjää OnlyFansissa tälleen, niin sitä varten mä oon näyttänyt ne mun tulokkiin ihan silleen, kun mä enempikin vähän niin kuin naureskelen koko asialle, miten mä voin tienata näin paljon. Sä sanoit, että sus on kauppiaan vika, niin tuleeko susta ensimmäinen OnlyFans miljonääri Suomessa? Se olisi tavoite, joo. Mä oon päättänyt, että vitsi, kun saisi 1 000 000. Ja mä oon ajatellut sen näin, että 3 vuotta. Mutta mä oon laskenut siihen, että sit siitä on otettu OnlyFans-kulut ja verot. Eli 3 vuotta ja 1 000 000. Nythän tuottoa. Niin, tuottoa. Eli mun mielestä nyt, jos siellä on nyt jo vähän, olisiko siellä nyt varmaan, kun mä toin sulle, siellä on jo varmaan 420. Mutta sitten, että mähän maksan niissä kaikki ne verot ynnä muut. Mm-hmm. Niin kyllä se varmaan se niin kuin 3 vuotta, niin sitten. Joo, ja se mä voin. No, sä oot nyt 8 kuukaudessa tehnyt tämän tilin. Niin, mutta niissä menee vielä, niin ne menee verot ynnä muut. Mä haluaisin se, mikä jää mulle sitten tilialle, 1 000 000. Ja sitten mä voin jäädä eläkkeelle ja alkaa sijoittaa niitä rahoja toiseen liiketoimintaan. Eli niin, joo. Erittäin hyvä kuulla nyt täsmäävän, kun siis OnlyFansille ilmeisesti tehtiin voittoa viime vuonna 400 000 000 taalaa, se joka sen omistaa. Joo. Niin siitä, kun laskee sen promille, niin jos se on 400 000 ja näin, niin mä luulen, että sä oot aika arvokas myös OnlyFansille. Niin, mä oon sitä miettinyt, että pitäisikö musta vaan
ottaa mun tissit. Olen sitä siellä ihan oikeasti huumorilla niin miettinyt, että joo, että ehkä se on. Kenen Simmons aikana vakuutti kieleensä, kun se oli helkkarin pitkä ja hän, se oli tavaramerkki, että hän sillä lipitteli aina kesken keikkoja, niin miksei, toi on yksi mahdollisuus. Joo. Hei, vielä silleen isommassa kuvassa jos ajattelee tätä OnlyFansia, kun me ollaan taivasteltu sitä välillä, että miten se on muuttanut taas tätä niin kuin pornoa arkipäiväisemmäksi ja arkipäiväisemmäksi. Tuntuu, että sä oot varmaan niin kuin näkyviä esimerkki, mutta kun tuntuu, että tuolla on aika moni tuolla Instagramissa, jotka on niin kuin päättänyt avata sen ja niin saattaa muuten olla jotain kuntosaliohjaajia tai mitä vaan. Joo. Niin onko sun mielestä joku sellainen muutos tapahtumassa meidän yhteiskunnassa, missä tämä seksi arkipäiväistyy entisestään? Siis mä huomaan varsinkin, kun mulla on tosi paljon tuolla niin kuin nuoria kundeja seuraajina, siis ne on ihan kakkosella alkavia se suurin niin kuin se ryhmä, niin se on jotenkin niille jotenkin normaali toi appi silleen käyttää. Sitten mä huomaan, mun ikäiset miehet on vähän ihmeissä enempikin siitä, että jotenkin tuntuu, että se lähtee tuonne normaalimmaksi, ja jotenkin nuoremmat tytöt ja kaikki jotenkin ottaa sen silleen, mutta mä en suosittele tuota kauhean nuorille tytöille tuota OnlyFansia, ehkä vähän kypsemmässä iässä oleville, koska siellä pääsee sitten ne namu sit kyllä niska päälle, että enempihan mä oon sen namu täti, että mä en ole sen namu sitä tyyppinen, vaikka odottaisi vähän aikaa, että kasvaa näkee elämää, ettei ne miehet pääse siellä niska päälle, koska sitten se menee sit niin nuorille tytöille siihen, että 5 euroa tarjoaa tekee kaiken näköisiä juttuja, että se pitää kumminkin pystyy olemaan silleen, että tykkää itse tehdä sitä asiaa, niin kuin juttua. Niin, ja sitten, niin. Hei, ihan kepille jäätä kysymys. Joo. En tiedä, liittyykö sinuun mitenkään, mutta onko toi Peter Nygaard, joka nyt on vankilassa Pohjois-Amerikassa, niin onko lähestynyt sinua ja oletko harkinnut matkaa sinne hänen saarelleen? Ei, kun minähän en tykkää, niin kun minähän tykkään nuoremmista miehistä, niin ei. Eli jos hän on joku lapsen lapsi voi ottaa yhteyttä, no ei. Joo, eikö minulla se Milfi-kanava, niin. Okei, mutta ei ole mitään kosketusta Peter Nygaardiin tai tähän. Ei, minä en ollut sen tyyppinen, ikinä minä kenenkäänkaan tuolleen hengailu ja noin, että niin kuin, että mun elämäinen OnlyFans on ollut aina parisuhteessa, niin kuin, että se on ollut niin kuin sellaista, että en ole, enkä edes Hefnerikaan ole nähnyt, vaikka olen ollut 6 Jenki Playboyssa, että mä oon kumminkin ollut vaan päätoimittajan kanssa yhteyksissä. Joo. Onko tämä muuten ihan tietoinen strategia, että sä keskityt nuoriin kundeihin? Onko se niin kuin se markkina, missä sä näet eniten rahaa, vai onko se vain sun preferenssi? Itse asiassa se ei, kun se rahaa tulisi työssäkäyvistä miehistä. Eihän niin nuori, nehän opiskelijat. Mulla pitäisi joku opiskelijalennus siellä. Niin. Mä oon miettinyt, että vitsi, kun olisi joku opiskelijakortti, opiskelijajuttu siinä OnlyFans, ne saisi puoleen hintaa. Ja sitten enempi työssä, että sehän on se kumminkin, että jos haluaa siellä tehdä rahaa, niin nehän on ne työssäkäyvät miehet onne. Mutta en mä ole tehnyt MILF-kanavaa, se on vaan tullut silleen vahingossa, että niin kuin, minunhan piti vaan tehdä OnlyFans, siellä on vähän muutama bikini, kun saan 1,2 000. Ja sehän karkas käsistä, ja sitten tuli MILF-kanava. No niin. Joo. Hei, nyt sitten, niin kuin Arto tuossa aluksi sanoi, niin ihan tällaisena ihmiskokeena, niin käykääs ottamassa haltuun Susanna Penttilä OnlyFansit. 2 provikat sitten siitä varmastikin. No, kuulostaa hyvältä bisekseltä. Te saatte provikat. Koska kuningas on kuollut, kauan eläköön kuningatar. Koko Suomen kokoinen katsomo.